No niin, olemme jälleen sana ja rukouksen illassa. Jumalan rauhaa ja tervetuloa tähän iltahetkeen. Me uskomme näin sokkeasti, että Jeesus on luvannut olla meidän kanssamme ja me olemme kokeneet sen monesti, että hän on ollut meidän kanssa. Ja minusta se on tietyllä tavalla turvallista. Eikö ole arvio? Sulla ei näe se homma pelillä. Joo, ei mitään. Joo, jatka. Kiitos. Joo, minä jatkan. Nyt minä olen. No. Mutta aloitellaan tässä lauleskelemaan tämmöistä kolme laulua, mitkä vähän niin kuin viittovaa tuonne kulkemiseen ja. Joo, se on kyllä, se näkyy puolin. Ei tarvitse. Aloitellaan laulamaan tuommoista Kulkekaa minussa laulua, mitä äsken harjoiteltiin. Ja saanko minä taas Pirjolta pyytteä sitten alakorukkoon, kun tämä laulu jäi? Thank you.
Kiitos rakas Jeesus siitä, että tänä iltana on saatu tulla tähän sinulle pyhitettyyn huoneeseen kiittämään ja ylistämään sinun pyhää nimeäsi. Rakas Jeesus, olet pitänyt meistä kaikista huolta. Kiitos ja ylistys sinulle siitä. Niin, ja meillä jokaisella on sinulle asiaa. Meillä on tärkeitä asioita sinulle. Sinä tiedät ja tunnet meidät. Ja sinä puutut meidän asioihin jokaisen. Et ketä sinä ohita, et kulje ohi. Vaan sinä kohtat meidät jokaiset oikein rakkaalla, lämpimällä kohtelulla. Se on vain sinulla on siihen taito. Isä antoi sinulle se. Rakas Jeesus, kiitos ja ylistys sinun pyhälle nimellesi. Olet pitänyt meistä huolen ja olet meidät valmistanut tulemaan tänne tähän sinun kohtaan. Ole ylistetty ja kiitetty, rakas Jeesus. Kiitos kaikesta hyvästä, mitä olet meille antanut tälläkin viikolla. Ole ylistetty, rakas Jeesus. Nyt, aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Jeesus, sinun pyhässä nimessäsi tämä ilta jatkuu. Aamen. Kiitos rakas Jeesus tänä iltana. Jälleen saamme olla sinun kasvojesi edessä, isän kasvojen edessä. Sinun veresi puhdistamaan. Me tahdomme puhdistua tänä iltana oikein sillä keinoin kuin sinä päätät. Sinä tiedät meidän tarvitsevan, mutta me luotamme, että sinä kerta kaikkiaan veit silloin. Kolkatalla meidän syntimme ja sairautemme sinne ristille, niin me uskallamme, isä, tulla sinun kasvojen eteen ja pyytää, että tämä ilta olisi siunattu ilta. Meille jokaiselle tässä läsnä olijat ja kuulijat saisivat kosketuksen sinulta. Pyhän hengen kosketuksen, joka muuttaa meidän elämää, vahvistaa meidän elämää.
antaa meille toivoa, antaa lohdutusta, on meidän tukenamme ja toivonamme ja puolustajanamme ennen kaikkea, Herra, tänä iltana. Niin, ettei meidän sydämenkään tarvitse enää meitä syyttää, vaan me saamme vapaana tässä palvella sinua, palvoa sinua, ylistää, kiittää siitä, mitä olet tehnyt. Sitä ei tule koskaan, Herra, meillä tarpeeksi tehtyä, anna se anteeksi, mutta tänä iltana me kiitämme. Ylistämme ja palvomme sinua, kaikkivaltias taivaan Jumala. Sinä, joka olet meidät tehnyt ja tahdot kotiin viedä. Kiitos tästä illasta, että tulet puhumaan meille ja rukoilemme sinua, niin sinä puhut meille, vastaat meille. Kiitos niistä monista vastauksista jo, Herra, jotka olet antanut meille. Tässä läsnäolijoille ja netin ääressä, Herra, sinä olet kuullut meidän rukouksemme ja pyyntömme. Ja me uskomme tänä iltana ihan saman tapahtuman. Kiitos, että sinä et meitä ole hyljännyt. Halleluja! Sinä rakastat yhtä suurella rakkaudella kuin ennenkin. Ja me olemme taas jälleen muutaman päivän lähempänä sitä päivää, että me saamme nähdä sinut, rakas Jeesus ja Isä. Halleluja! Ja päästä sinne kultakaupunkiin, tulla sinun tykösi. Eikä mikään enää meitä voi sitten ahdistaa, ei pelottaa, ei runnella, ei mitään pahaa ole enää. Mutta me astumme tänä iltana uskossa jo tähän. Herra, siunaa meitä sillä taivaallisella, jonka Jeesuksessa olet meille jo antanut ja aukaissut. Ole ylistetty, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Tämän laulun aikana voi kantaa kolehtikopaan, jos joku haluaa uhrata. Ja sitten Eeva jatkaa tästä tämän laulun jälkeen, mitä hänellä on sydämessä. Yeah.
sydämellisesti tervetulleita tähän tilaisuuteen siellä kodeissa ja tässä salissa, jos alussa tässä rukoillaan. Rakas taivaan Isä, Herra, me kiitämme, että saamme olla näiden pyhien asioiden kanssa koolla. Siunaa oma sanasi ja siunaa jokainen kuulija. Kiitos Herra, että sinä rakastat ihmistä ja sinä haluat vielä ihmistä armahtaa, joka sinun tykösi tulee, niin sinä et heitä ulos, vaan sinä odotat ja toivot, että ihminen kääntyy sinun puoleesi, Isä. Ja siksi pyydämme tähänkin hetkeen sinun läsnäoloasi, sinun armoasi, sinun ilmestymistäsi. Voitele oma sanasi, Isä, Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinun kädessäsi on hyvä olla. Kiitos ja kunnia, Herra, sinulle, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Tämä laulaminen aina jännittää. Minne ystävä ompi matkas määrä? Minne tiesi vie, tiedätkö sä sen? Onko suuntasi oikea vai väärä? Sitä ystävä sulta kyselen. Onko uskosi pahan palvelusta? Maiset riemutko huvinasi vai? Onko taivahan toivo vielä musta? Jeesus ystävä vieras sulle ain. Synnin ruusuja nuorena sä poimit. Ilon maljatkin juot sä pohjahan. Vaan et muista, et Herran eestä täytyy. Sunkin tekosi kerran vastataan. Kuule ystävä, Jeesus, onko sulla? Elon iäisen hänkö sinut vie? Synnin maljasta, jos sä tahdot juoda, niin käy kuolohon elämäsi tie. Tullos luoksensa joutuosoi tänään, elon iäisen luonansa sä saat. Tiedä ystävä elämäsi tiellä, ilman Jeesusta murhetta on vaan. Kuule hellästi Jeesus sua kutsuu, hän sun syntisi anteeksi antaa vain. Jeesus ystävä ompi silloin sulla, onnellisena sä laulella voit aina. Kumpaa tietä kuljetaan? Onko oikea vai väärä? Sana sano, on kaksi tietä. Kun minä ajattelin tätä iltahetkeä, niin minä en päässyt vielä pois tästä. Otanpa täältä. Luen täältä ensimmäinen Mooseksen kirja 6. Mutta Herra näki, että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä, että kaikki heidän sydämensä aivoitukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahaa. Niin Herra katui tehneensä ihmiset maan päälle, ja hän tuli murheelliseksi sydämessään. Herra sanoi, minä hävitän maan päältä ihmiset, jotka minä loin, sekä ihmiset että karjan matelijat ja taivaan linnut, sillä minä kaduin ne tehneeni. Mutta Noa sai armon Herran silmien edessä. Noa sai armon. Ja sinäkin vois saada armon Herran silmien edessä. Mutta Noa joutui tekemään töitä. Hänen piti rakentaa se arkki. Ja Noa oli yli 600-vuotias, kun hän rakensi sitä arkkia. Ja hän eli vielä sen arkin teon jälkeen 350 vuotta. En tiedä 100 vuotta vai montako vuotta hän rakensi sitä. Mutta on se ollut mahtava arkki. Ajatelkaa, sitten kun se oli valmis 3 kerrosta. Ja sitten mitä Jumala saa aikaiseksi, sanoi, että sinne pitää koota kaikki eläimet, jotka elävät maan päällä. Niin eihän Noa olisi siihen pystynyt, mutta Jumala sanoi eläimille, että nyt on marssitte sitten sinne. Ja laitettiin se
mikä siihen nyt teline, jonka ne marssivat kaksittain, ajatelkaa. Sinne leijonatkin marssi, elefantit, norsut, ketut, koirat, kissat. Kaikki marssivat kaksittain. On siinä varmaan ollut ihana katella, kun eläimet sovussa astuvat sinne arkkiin. Ja sitten mikä valtava ruokamäärä piti siihen arkkiin laittaa, että kaikilla olisi ruokaa. Ajatelkaa, 150 päivää tuli vettä ja maa oli veden varassa. Ajatelkaa, 5 kuukautta siellä arkki leijaili. Niin piti sitä ruokaa olla ja sitten mihin ne tekivät ne kakit ja muut. Sekin piti olla siellä järjestyksessä, ettei hajuja tulisi. Niin on siinä Jumalalla ollut viisautta antaa Joonalle. Mutta sitten minä ajattelin, että kyllä tälläkin isännällä oli töitä. Semmoinen ei silloin ollut varmaan koneita, vaan kirveellä ja sahalla ja puukolla ja tehtiin näitä töitä, mutta kaikki tuli valmiiksi, kun se oli Jumalan käskyä. Mutta sitten minä ajattelin, että oli siellä varmaan paljon niitä pilkkaajia ympärillä, kun ei ollut satanut ja tämmöistä arkkia tehdään. Ja no mistä se vesi tulee, mistä se tulee? Niin, mutta ajatelkaa sitten, kun Jumala sulki sen arkin, niin kyllä ihmiset alkoi herätä, kun alkoi vettä tulla. Siellä oli varmaan kolkuttajia, avaa mulle, mutta ovi pysyi, kun Jumala oli sen sulkenut. Ja ajatelkaa, kaikki kuolivat. No minä ajattelin, ne kalat varmaan elivät siellä merissä, kun ne eivät olleet maan päällä. Mutta sitten tätä verrataan tähän aikaan. Mitä me nyt eletään? Ajatelkaa, silloin oli niin jumalattomuus, mutta Raamattu sanoi, että niin kuin Nooan päivinä, niin on oleva viimeisinä päivänä. Ihmiset ovat yhtä pahoja, yhtä ilkeitä, yhtä, ja sitä näkyy jo tänä päivänä, on sotia ja on ollut sotia aikaisemmin ja on tapettu ja tapettu. Niin kyllä nyt olisi hyvä olla jo tässä Jumalan antamassa arkissa, ja se on se Jeesuksen veri, kun saa puhdistaa ja antaa synnit anteeksi, rauhan hänessä, niin siinä on se arkki, jossa me varjellumme ja pelastumme. Että niin kuin täällä sanotaan, tämä on Matteus 24:37, sillä niin kuin oli Nooan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen veden paisemat, söivät, joivat, naivat, naittivat, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin, eivätkä tienneet ennen kuin veden paisemus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Kaksi naista on jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Tämä kuvaa sitä ylösottoa, kun Jumalan kanssa otetaan ylös ja tänne jää toinen joukko. Toinen otetaan ja toinen jätetään. Ja tällainen pahan aika. Ja sitä ei tiedä muu kuin Jumala, koska se tapahtuu. Ja siksi sanoisin oikein vakavasti, ystävä, jos ei sulla ole vielä tätä pelastusta, et ole vielä tullut tähän Jumalan antamaan arkkiin, niin älä viivittele, vaan ota pelastus tosissasi, usko evankeliumia, anna Jeesuksen veren puhdistaa sinut kaikesta synnistä. Sillä kerran tulee tämä tapahtuma, ja ilmestyskirjassa siellä on niin mahtavia, mahtavasti kerrottu näitä asioita, että ei Jumala salassa näitä tee, vaan hän on ilmoittanut nämä meille sanassaan ja profeettojensa kautta. Täällä sanotaan näin, Johannes ilmestys 21.
8. Ja, mutta pelkurien ja epäuskoisten, saastaisten, murhaajien, huorintekijän, velhojen, epäjumalapalvelijan, kaikkien valhettelijain osaan olevasin järvessä, joka tulta ja tulikiveä palaa. Tämä on toinen kuolema. Ajatelkaa, minkälainen paikka on se kadotus. Se on hirvittävää. Että jos et ole vielä tähän asti uskonut, niin otan nyt todella tosissasi. Jeesus vastaa. Hän tarjoaa sitä sinullekin. Hän rakastaa sinuakin ja on viivytellyt, antanut meille pitkän elämän, että me etsisimme Jumalaa ja antaisimme hänen pelastaa meidät. Minäkin elän jo jatkoajalla, kun sanotaan, että 70-80 vuotta ihmisen elinikä. Mutta sitten sen yli kun mennään, niin ollaan jatkoajalla. Että se on Jumalan armoa. Jumalan armoa, että saa olla hänessä joka päivä, joka päivä. Että ystäväni, käy ristin juurelle, jos et vielä tunne Jeesusta. Ja jos on vielä sydämellä näitä syntejä, niin pane ne pois Jeesuksen nimessä ja veressä. Anna veresi puhdistaa kaikista synnistä, että sinunkin lippusi on kunnossa, sillä taivaaseen otetaan vain ne, jotka ovat valkaiseet vaatteensa karitsan veressä, ovat saaneet syntinsä anteeksi ja ovat verellä pestyjä. Niin kuin minulla oli äsken toinen laulu, mutta minä valitsin tämän. Siinä sanot, että ei salassa puhdistu synnit, vaan täytyy ne tunnustaa ja valohon kaikki tuoden. Uusi elämä aloittaa ja jos syntielämän tahdot kokonaan hyllätä, niin Jeesus voiman sinulle antaa vaeltaa tätä uutta elämää. Että älä jää siihen, että olen niin suuri syntinen, vaan Jumala antaa voiman. Ja tuossa äsken juteltiin siitä, kuinka nuorilla on tänä päivänä vaikeata ja tästä kahdesta juteltiin, kuinka ihminen voi itse päättää oman elämänsä. Ei ole toivoa, ei ole Jeesus sydämestä, niin silloin voi tulla tällainen toivottomuus. Toivottomuus. Siksi sanoisin, että ota Jeesus sydämeesi. Ei sinunkaan tarvitse toivottomana kulkea ilman toivoa maailmassa. Jeesus tarjoaa sinulle toivon ja ikuisen elämän, kun sinä vain käännyt Jeesuksen puoleen ja avaat sydämesi hänelle, niin hän antaa sinulle toivon, ilon ja elämän. Ja sitä me tänäkin iltana haluamme sinulle toivottaa, että sinä saisit tämän elämän Jeesuksessa. Jeesus, sinä näet jokaisen kuulijan tänä iltana. Sinä tunnet meidän sydämemme ja ajatuksemme. Ja jos meidän tiemme on vaivaa vievä, niin johdata se tälle uudelle tielle ja anna sinun veresi jälleen puhdistaa kaikista synnistä, sillä emme halua vaeltaa pimeydessä, vaan valkeudessa. Ja kun me valkeudessa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa kaikista synnistä. Kiitos Herra, että saamme tässä valkeudessa kulkea. Kiitos Jeesus, siunaa jokainen kuulija, siunaa laulut ja siunaa jokainen todistus tässä temppelissä. Ja siunaa jokainen kuulija siellä kodissa, että hän ottaa nämä asiat niin kuin ne tulee Jumalalta, vaikka ne tulee meidän ihmisten suusta, mutta että ne tulisi Jumalan sanoina, niin kuin on sanan kirjoitettu. Kiitos Herra, että haluat kohdata kuulijoita tänä iltana Jeesuksen nimessä. Ole kanssamme, ettei kenenkään paikka jäisi tyhjäksi kerran siellä ikuisuudessa, vaan jokainen kuulija tosissaan kääntyisi Jeesus sinun puoleesi ja murtuisi sinun kaikkivaltian edessä, sillä Golgatalta se pelastus tulee tänäkin päivänä ja Jeesuksen veren kautta. Ole ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Aamen. Pitäisikö sikermällä olla?
meille.
1-15. Sen jälkeen Jeesus meni Galileaan, se on Tiberian järven tuolle puolelle. Ja häntä seurasi paljon kansaa, koska he näkivät ne tunnusteot, joita hän teki sairaille. Ja Jeesus nousi vuorelle ja istui sinne opetuslapsinensa. Ja pääsiäinen, juutalaisten juhla, oli lähellä. Kun Jeesus nosti silmänsä ja näki paljon kansaa tulevan tykönsä, sanoi hän Filippukselle, mistä ostamme leipää näiden syödä? Mutta sen hän sanoi koitellakseen häntä, sillä itse hän tiesi, mitä aikoi tehdä. Filippus vastasi hänelle, eivät 200 denaarit leivät heille riittäisi, niin että kukin saisi edes vähän. Niin toinen hänen opetuslapsistansa, Andreas, Simon Pietarin veli, sanoi hänelle, tämä on poikanen, jolla on viisi, täällä on poikanen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Jeesus sanoi, asettakaa kansa aterioimaan, ja siinä paikassa oli paljon ruohoa. Niin miehet, luvultaan noin 5000, laskeutuivat maahan. Ja Jeesus otti leivät ja kiitti ja jakeli istuville, samoin kaloistakin, niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat ravitut, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat ne ja täyttivät 12 vakkaa palasilla, mitkä olivat 5 ohraleivasta jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Kun nyt ihmiset näkivät sen tunnusteon, jonka Jeesus oli tehnyt, sanoivat he, tämä on totisesti se profeetta, joka oli maailmaan tuleva. Kun nyt Jeesus huomasi, että he aikoivat tulla ja väkisin ottaa hänet, tehdäkseen hänet kuninkaaksi, väistyi hän taas pois vuorelle, hän yksinänsä. Ja sitten Jeesus sanoi näin, että joka uskoo, hän tekee vielä suurempiakin, eli enempiä tekoja. Ja varmasti on tässä maailman ajassa tehty paljon enempiä tekoja, ruokkimisihmeitä kuin tämäkin. Että on tosiaan niin kuin paljon tullut semmoisia juttuja vastaan ja kuullut, että miten pienestä joku ihminen on aloittanut. Ja sitten se on paisunut aivan valtavaksi se työ. Pekka Nurmi muun muassa, jossa joskus aikoinaan muutamia kertoja kävin tuolla rannikolla, niin ei hänelläkään kovin kummosia ollut, mistä hän aloitti, mutta se oli aina täysi se tilaisuuspaikka, missä oli. Ja se oli kasattu sitten hyvin köykäisesti, eli vanhoja huonekaluja, sohvia, pikkusen ränsistyneitä ja muuta oli kasattu. Siinä ihmiset istuivat tyytyväisenä ja kuunteli sanomaa Jeesuksesta. Ja voi mahoton sitä ruokamäärää, minkä ne kantavat aina sitten pois sieltä. Ja sanoi, että tästä ei tule koskaan loppua. Niin hän oli aloittanut sen ihan tyhjästä melkein. Niin kuin Jeesuskin tuossa aloitti pienen pojan evästä. Jos tuo Paavo kävisi hakemassa 5 ahventa tuolta ja sitten tuosta pari leipää, nimittäin siihen aikaan leivät ei ollut semmoisia, niin kuin täällä ison talon leivät, että saattiin vaan rintaa vasten ja puukolla vettä, vaan ne oli sitten jotakin tämmöisiä näin. Vähän niin kuin lämpikerta-annoksia, näin minä sen olen ymmärtänyt.
ymmärtänyt, saatan olla väärässäkin tässä asteessa, mutta jos joku tietää tarkemman tiedon, niin olisi hyvä sanoa, että ne oli sen kokoiset, että kyllä ne ainakin 2 metriä leveitä. Ei ne mahtanut olla niin isoja, ne oli todennäköisesti ihan semmosia pienen pojan. Mä en tiedä, jos pienellä pojalla oli 5 leipää ja 2 kalaa. Ja se oli päivän reissussa. Niin, mitä luulet, olisiko se äiti pistänyt 5 semmoista isoa ohraleipää sinne kassiin, että no tuolla sinä pärjät, että on samalla 1,5 vuotta. Ne oli pienen pojan eväät, millä Jeesus ruokki ison määrän ihmisiä. Kuinka oli meidän kohdalla sitten ne pienen pojan eväät, kun Jeesus minut kutsui tähän palveluksen työhön? Niin hän sanoi mulle, että tee evankelistan työ, toimita virkasi. Oikeastaan siinä oli semmoinen lähtökohta ja syssäys. Ja sitten vielä sanoi, että sinä jo lapsuudesta saakka tiedät näistä asioista jotain. Että kyllä ja minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Niin, kyllä minä vastustelin kovasti, että ei kuule, isä ei tästä maha vaikkei mitään tulla. Mutta tähän asti on tultu ja oikeastaan siinä on ollut älyttömän paljon mukavia aikoja. Ja on ollut paljon semmoisia aikoja, että vaste on tuullut ja sitten on huomannut, että koskessa on välillä ollut kiviäkin, mitä vaste on mäntynyt, että pärskähtänyt oikein. Se on kaunista. Jumalan virta on vettä täynnä ja aina välillä pärskähtääkin. Se ei haittaa mitään. Jumala kuljettaa meitä tahtonsa teitä. Ja aina kun sitten alkaa tuntua siltä, että jotakin suurta, pieni luulos sen sydämeen, jotakin suurta ajatusta tullut, niin äkkiä taivaan isä sanoi, että kun nyt lähettäisiin yksinäisyyteen minun kanssani. Että ei pääse nokka nousemaan, kun Jumala haluaisi palvelijansa säilyttää niin kuin ruodussa loppuun asti. Jos ajattelet, kun minä en tiedä, oletteko te kahtonut, jos koska tätä elokuva, mikä kertoo talvisodasta. Niin siellä se nuori mies ei oikein tottele sitä ja ajattele, että hänpä on niin vähän parempi sotilas, kun hän kurkkoaa tuosta reunan yli ja sitten menee toimintakyvyttömäksi, kun hänelle kävi hassusti. No, taipa isänkin haluaa, että me säilyttäisiin toimintakykyisenä alusta loppuun asti. Uskotko, jos minä sulle sanon tämmöisen ajatuksen, että minun sanavarastosta kaste auttaa se mukku yksi sana. Ei minusta ole. Enkä minä ruppea. Sinne se hukku. Siellä se on. Yhden ainoa kerran on sen jälkeen vastustellut sitten, koska minä näin aamulla Torniossa herätessäni unen ja palaveen rajamailla ilmestyksen, missä olin siinä vapiksella, ovi aukesi. Sieltä työnnettiin rullatuoli potilasta. Taivaan isä sanoi, että mene ja nosta se ylös. Ja sitten minä ihan oikeasti heräsin. Ja mietin sitten päivän ajan sitä, että ei kerta kaikkiaan, ei tuommoista voi. Eihän sitä voi tapahtua, sillä ikinä ollut rullatuoli potilasta. Ja niinpä sitten tilaisuus oli alkanut ja minä siinä ruokkoista vein ja sitten otin ovi auki ja taksikuski kävi ovella, että mitä, että onko se tulossa kokouksia. Jes, taksikuski tuli jo kokouksia ja suharit elittää äkkiä sanomaan, että näkyy vapiksi. Eikö mitään. Hetken perästä sieltä näkyy varpaita työttää rullatuolia ja siihen suunnilleen niin kuin tuo pirjotussa istui. Tai virmani sille kohti toisen rullatuolin. Ja sydämessä kehotusta nyt nosta se ylös. En uskalla. Niin minua harmittaa hirveästi, en tiedä mihinkä taivaan isä olisi sen jälkeen vienyt, jos minä olisin mennyt ja sanonut, että ojanna kätesi, nousi ja kävele. Niin se oli niin selkeä kehotus, että se minun olisi pitänyt toteuttaa. Mulla oli vain ne pienen pojan eväät. Usko Jeesuksen, joka horjuu. Mutta niinhän Pietarillakin horjuu, että Pietari paljon kummoisen pitäisi olla.
kun tätä iltaa sitten silläkin on yksinkertaisesti veisi eteenpäin, niin Elisa oli semmoinen mies, jonka Elia kutsui. Siitä kertoo ensimmäinen kuningasten kirja 19:19. Elisa ajoi siellä, oliko se 12 härkäparia? Olinko päässä? Elikkä niitä oli niitä härkäpareja rinnakkain mäni ja niillä oli itket kaulassa ja ne veti sitten auraa. Ja 12 härkäparia ajoi siellä, niin tuo profeetta Elia kävelee siitä ohi ja menee tämän Elisan luokse ja ottaa oman päällystakkinsa viittansa. Ja nakkoo vaan Elisan ylle ja sanoo, että sinä ymmärsit, mitä minä tein. Ja niinpä Elisa pistetään jarrut päälle, että nyt pistetään tämä firma paketti. Palottelee ne mullikat ja keittelee ja paistaa ne ja pistää aisat tulipuuksi sitten, mitkä siinä oli. Ja syöttäjä juottaa porukkaa ja syöpi itsekin ja uhraa ne, niin kuin Raamattu kertoo siellä. Ja hänellä sen jälkeen ei kyllä oikein juurikaan enää mitään ollut. Jos hän firman niin se ja joi ja poltti siinä. Lopetti sen työskentelyn siitä. Ja Raamattu kertoo, että hän lähti sitten Elian seuraan ja seuraili Eliaa. Ja sitten juutalaiset kahteli sitä kansalaisensa Eliaa, että mitä se tekee Elisan matkassa. No Elisa loisti sitten suuruudella ja voimateolla ja Karmelilla tapahtui mahdottomia asioita ja tuli taivasta lankesi ja monta muuta juttua kuin Elia teki. Ja pyssätti sateen ja sitten rukoili takaisin, tuli sade ja onneton Iisebelli juoksi karkkuun niin, että kun ne helmat hulumusi kun tuulessa tai ja helmat kun se meni Karmelille asti 40 kilometriä. Aika pitkä matka, että tehdään tämän melkein Sotkamoa asti hiljipäsee sitä Sotkamosta Kajaan, niin ja pelkkäisi yhtä maista. Niin eikä siinä vielä mitään, mutta kun Raamattu sanoi, että vielä vuorelle juoksi. Moninkertainen koetus. Mahto sitä väsyttää siellä pelillä. Siinä meillä oli Jumalan sankari. Mutta hänessä oli jotakin, kun hän meni Elisan luo ja nakkasi viittansa yli. Elisa tiesi välittömästi, minut on kutsuttu seuraamaan tuota miestä. Samalla tavalla kävi minulle sitten, että Jumala kutsui minut seuraamaan evankelista askeleissa ja sananjulistajan askeleissa. Kun olin matkalla Hyrynsalamelle, autolla ajettiin ja siinä oli rukous ja ylistyshetkiä meillä sitten siinä autossa, niin yhtäkkiä mun korvat meni tukkoon ja kyllä matkassa huuti musiikki aika isolla. Enkelinen musiikki. Niin siinä hetkessä Jumala sanoo, ihan minun korviini kuulen, sama ääni puhuu, mikä ravintolassa kutsui minut, sama ääni, mikä kertoi isäni kuoleman, sama ääni, mikä on puhunut monet muut kerrat. Sano, että anna kastaa itsesi, minä teen sinusta Juhani seuraajan. Ja se oli niin vahva se vankka se ääni, ja sitten alkoi taas musiikki kuulua, minä sanoin, että asia selvä, tästä mennään. Minä tiesin, mitä minulle oli tehty. Ihan niin kuin Elisa tiesi, mitä hänelle oli tehty. Hänet oli kutsuttu ja minut siinä vaiheessa, minä tunsin sydämessäni suuren vetovoiman, että minä haluan Jumala tehdä sinun tahtosi. Ja kuinka ollakaan sitten Elisa palaveli Elia ja hänet muistettiin siitä, että kun Elia oli syönyt aina, kun se pisti grillikylkkiä, mahtanut juutalaiset syödä, mutta kun hän sai rasvasia ruokia ja makeita juomia ja sitten käet oli vähän sillä keno, saattoi joskus missä milloinkin olla, niin Elisa tulee sieltä kannun kanssa ja kaattaa Elian käsille ja se pesee kätensä siinä. Varmaan tarjoaa vaan vielä pyyhkeen tuosta, että no niin, mestari nyt tuota kuivattaa myrnyvässä käy. Tulee tiukka aika ja sitten ajatellaan, että kun ei oikein paljon ruokaa ole, eikä ole oikein paljon ja pitää vettäkään eikä mitään ja sitten pitäisi lähteä hyökkäämään vihollista vastaan. Siellä sitten joku muistaa, että hei, kun kyse tulee, että onko täällä yhtä Herran profeetta. Minä muuten tiedän, muistan, on se Elisa. Hän kaatoi vettä Elian käsille, kun ajattelin, mistä muistettiin Elisa. Hän kaatoi vettä. Eikö tunnu aika jännältä ajatukselta?
Jos sinut ja minut muistettaisiin siitä, että minun kuurannut vessanpöntön takana harjalla, niin joku sanoisi, että no se ei kyllä ainakaan mikään profeetta voi olla. Siitä ei kyllä tuu mitään. Sillä ei ole mitään. Oliko sinun mielestä Elisalla mitään, kun hän lähti? Katsotaanpa ensimmäinen kuningasten kirja, aukastetaan sitä loppuun pikkusen. Luetaan tuo. Se oli minusta aika semmoinen hauskan puhutteleva. Tässä on pinnalta, että se kota näkyy. Tässä ensimmäinen kuningasten kirja. Ei, anteeksi, mennyt se toiseen kuningasten kirjaan, niin se muistuttaa sen. No niin. Tästä se löytyy toinen kuningasten kirja, 3:11. Sitten Joosafat sanoi näin. Eikö täällä ole ketään Herran profeettaa kysyäksemme hänen kautta neuvoa Herralta? Silloin eräs Israelin kuninkaan palvelijoista vastasi ja sanoi, täällä on Elisa, Saafatin poika, joka vuodatti vettä Eliakin käsille. Ja Joosafat sanoi, hänellä on Herran sana, niin Israelin kuningas Joosafat ja Edomin kuningas menivät hänen tykönsä. Ja Elisa sanoi Israelin kuninkaalle, mitäs minulla on tekemistä sinun kanssasi? Mene isäsi ja äitisi profeettain tykö. Kato, ne oli vähän niin kuin luopuneet Jumalasta silläkin. Israelin kuningas sanoi hänelle, ei niin, sillä Herra on kutsunut nämä 3 kuningasta kokoon antaakseen heidät Moabin käsiin. Elisa sanoi, niin totta kuin Herra Sebaot elää, jonka edessä minä seison, jolle tahtoisi tehdä Joosafatille Juudan kuninkaalle mieliksi, niin, minä tosiaankaan en katsoisi sinuun, enkä huomaisi sinua. Ajattele, miten niin kuin, vankka ajatuksessa, ehdoton mies. Mutta sitten se sanoo, tuokaa minulle nyt kanteleen soittaja. Ja kun kanteleen soittaja soitti, niin Herran käsi laskeutui hänen päälle. Eikö aika ihme? Musiikki alkoi kuulua, niin Herran käsi laskeutui hänen päälle. Ja hän sanoo, ei ruppe ääniväristen rukkoilemaan, eikä isompia juttuja, vaan sanoo, Herra, näin sanoo Herra, tehkää tämä laakso kuoppia täyteen, sillä näin sanoo Herra, te ette tule näkemään tuulta, ettekä sadetta, ja kuitenkin tämä laakso tulee vettä täyteen, ja te saatte juoda sekä te että teidän karjanne. Nyt minä pysähdyn sen takia, koska kun me joskus on aina uutta käännöstä lukee. Niin minä luen sinulle tästä uuden käännöksen mukaan, miten se loppuu. Minä tuosta löydän sen. Uudempi käännös sanoo, 3:16, Herra käskee sinun kaivaa tähän puron luomaan vesikuoppia. Ja kuitenkin vanha käännös sanoo, että pistäpä laakso täyteen, kun se on alkutekstissä, siellä on se kuopan kuoppia, eli se on hirveän paljon kuoppia. Koko laakso täyteen kuoppia. Uusi käännös sanoo, puro omaa vesikuoppia. Minä sitten vähän koitin karttaa katella, niin minä kyllä en puro omaa löytänyt sinne, mutta tuota... Ja sitten vielä siellä jatkaa, että ja tuo puron uoma tulee vettä täyteen. Tuntuuko sinusta jotenkin erilaiselta, jotta on laakso? Minä olen sen verran Israelissa käynyt ja muistan niitä valtavia laaksoja kukkulojen välissä, niin onhan se nyt vähän enemmän kuin joku tuommoinen purohuoma. Minkälaisena sinä käsittelet puron? Minun mielestä se on semmoinen, että ylimäinen talo edes kattaa kuin hyppejää. Niin nyt siihen puron huomaan, siihen siis, missä on puron huoma, niin siihen kaivaa kuoppia ja sitten ne pitää vettä tänne. Koko Israel, ei. Vaan koko se laakso piti täyttää kuopilla, kaivaa kuopan kuoppia. Ja se tarkoittaa se kuopan kuoppa, minä sen kerran jostakin löysin Viisaman
ihmisen tulkittamana, joka oli historian perehtynyt, että kun Raamatussa sanotaan esimerkiksi pyhä, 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 se tarkoittaa megapyhä. Ja no kuopan, tehkään paljon kuoppia, niin se oli kuopan kuoppia, eli hirveän paljon kuoppia. Siis täyteen kaivaa koko laakso, iso laakso kuoppia. No niin, minusta se ei oikein tuntunut otolliselta tuo, että tuota, puron kuoma, kaipaa kuoppia täyteen. Vanhempi sanoo laakso kuoppia täyteen, koska Jumala osasi ja Elia opasti ja se toteutui ja voitto tuli. Tämä minusta tuntuu ihmeeltä. Kun me täyttäisiin pieni puro, tämä olisi kuoppia pikkusia kaivettu ja siitä sitten koko. No joo. Luettavasti eteenpäin. Sillä näin sanoo Herra, te ette tule näkemään tuulta, ettekä sadetta, ja kuitenkin tämä laakso tulee vettä täyteen. Te saatte juoda sekä te että teidän karjanne ja juhtanne. Mutta hetkinen, miten semmoisen purokuomaan sopisi koko karja ja joko Israeli? Se on kysymys koko laaksosta. Tässä sanoo, kaivakaa tämä laakso kuoppia täyteen, siis koko laakso. Mutta tämä on Herran silmissä pieni asia, hän antaa Moabin teidän käsinne. Ja niin te valloitatte kaikki varustetut kaupungit. Ja niin, ja seuraavana aamuna sinä hetkenä, jona ruokauhri uhrataan, tuli vettä Edomista päin niin, että maa tuli täyteen vettä, eikä purokuoma. Koko maa tuli täyteen. Ajattelen nyt, mitä Elisalla oli lähtökohdat. Hänet muistettiin siitä, että hän katoi vettä. Mahtokohan Elian kannussa piisata vettä nyt, että koko sotajoukko vaihtaa? Tuskin vain. Mutta musiikkia oli ensin ja sitten Herran käsi laskeutui ja hänelle tuli viisas sana. Hän totteli Jumala ja hän opasti kansaa ja kansa totteli Elisan opastusta ja otti sieltä lapiot essiin ja rupesi hiekka lentämään. Ja seuraavana aamuna täyttyy sitten ja kun siihen tulee sotajoukko, niin ne kahtoivat, että kaikki moabilaiset kuulivat, että kuningat olivat lähteneet sotaan heitä vastaan, kutsuttiin koolle. Kaikki miekkaan vyöttäytyvät ja myös vanhimmat miehet asettivat rajalle. Mutta varhain aamulla, kun aurinko nousi ja paistoi veteen, näkivät moabilaiset, että vesi heidän edessään oli punaista kuin veri. Ajattele, mikä ihme. Koko siellä iso sotajoukko kahtoi, että nyt pojat ollaan heikolla. He sanoivat, se on verta. Varmaan kuninkaat ovat joutuneet taistelun keskenään ja surmanneet toisensa. Ja nyt saaliin ryöstöön Moab. Mutta kun ne tulivat Israelin leiriin, nousivat Israelin ja voittivat moabilaiset niin, että nämä pakenivat heitä ja hyökkäsivät maahan ja voittivat uudelleen moabilaiset. Ja tällä käännön sitten hävittivät tämän koko homman. No niin, Elisalla ei ollut mitään muuta kuin se menetetty firma ja sitten Elian vaippa. Muistatko? Elisalla oli Elian vaippa. Ja siitä kertoo toinen kuningasten kirja, toinen luku. Ja niin kun Elia ja Elisa käyskentelee siellä, niin Elia rupeaa toppuuttelemaan Elissa. Jää tähän, tässä on nyt hyvä paikka. Jää tähän, tässä on nyt hyvä paikka. Ja testasi, että onko Elisa ihan oikeasti kutsussa. Ja niinpä on, että mihinkään se ei jäänyt. Tiedätkö, miten monta kertaa on joutunut siihen tilanteeseen, että on pitänyt valita vapiksen tai jonkun muun välille? Niin se on mukava sanoa vierailta, että sori vaan, mä lähden vapikselle, lähettekö työhön? Ei me lähetä nytte. Ja hyvä, kun kerkii ja takapuoli soffaa koskee. Niin kannattaa olla ehdoton siinä, että kun mä lähden seuraamaan Jeesusta, niin mä ehdottomasti tottelen ja menen loppuun asti makso mitä makso. Olisi nimittäin älyttömän hyvä semmoinen kasvatuskoulu nykyaikana, että ihmiset uskaltaisi sitoutua siihen, minkä taivaan saa antaa. Minä sitoudun tähän. No niin. No joo. Mutta kuitenkin tässä sitten Jerikossa lopultakin siellä 15. lukko. Jerikossa oleva profeetan oppilaat astuivat Elisan tykö ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra tänä päivänä ottaa Herrasi pois sinun pääsi ylitse? Hän vastasi, tiedän kyllä, olkaa vaiti. Ja Elia sanoi hänelle, jääpä muuten tähän Jerikkoon. Kerta kaikki, ajattele, miten hieno raamattukoulu ja raamattuopisto. Jää tähän. Elisa ei tottele, vaan hän jatkaa, kunnes he tulevat Jordanille. Ja Elia ottaa tuon vaippansa, mistä jo oli puhetta, käärii sen kokkoon,
löi vetten ja vesi jakaantui kummallekin puolelle. Ja he kävivät molemmat virran yli kuivaan myöten. Ja siinä kohti on nimittäin aika paljon vettä. Olisi ollut mukava siitä, että kokeile miten pinkkiä se on, kun vettä tulee hirveästi yllätäpäin. Ja korkea seinämä on ja ne kävelee Jordanin yli. Se nyt ei sitten ennen pieni puro ole siitä kohti ollut. Olisi minä sormella kokeillut. No niin, ne menee toiselle puolelle ja kun he tulevat yli, niin Elia sanoo Elisalle, pyydän minua tekemään hyväksesi jotakin ennen kuin minut otetaan pois sinun tyköäsi. Elisa sanoi, tulkoon minun sinun hengestäsi kaksinkertainen osa. Oli se aika hurja pyyntö, kaksinkertainen osa. Ja voi että kun minä saisin tuommoisen samanlaisen, että papiksen porukka saisi kaksinkertaisen osan, niin ruppaisi se kyllä älämällä jo Kuhmossa käymään. Tiedätkö, mikä olisi ensimmäinen juttu? Hirveä halapalo tai hulapalo nousisi siitä, että mitä me tehdään, kun me julistetaan Jeesusta. Mahoton vastus nousisi ensinnäkin, että ei sitä noin pojat tehdä. Kyllä se pitää eri tavalla toteuttaa. Ei vaan, Jumalan henki johtaisi meitä niin kuin Elijältä Elissä. No niin. Mutta Elia vastaa hänelle, pyyntösi on vaikea täyttää, mutta jos näet kuinka minut otetaan pois sinun tyköäsi, niin se täytetään. Jolle, niin se jää täyttämättä. Kun he niin kulkivat ja puhelivat, ajattelee vanha ukko ja joku, onko se 20-30 ikäinen Elisa ollut silloin, juttelee keskenään, niin äkkiä ilmestyy tuliset vaunut ja tuliset hevoset ja ne erottavat heitä toisistaan. Ja nyt minä oikaisin yhden kohan. Elia ei noussut tulisissa vaunussa taivaaseen, vaan tuulispäässä. Hän lähti niin kuin me lähettään sitten, kun Jeesus tulee noudamaan meitä. Niin ihan samalla tavalla me lähettään, että tennarit vain jää pitää. Sitten Elisa ottaa maasta Elian vaivan, joka oli pudonnut hänen päältään. Palasi takaisin, pysähtyi Jordanin rannalle. Mitä hän mahtoi ajatella? Työkaveri siinä näin, jolta hän saa aina käsiä pestä ja kuivata. Heiluttelee sitä Elian vaippaa, eli olalla. Hän muisti, että tämä vaippa joskus laskettiin minun ylle. Silloin kun minut kutsuttiin, mitäs minä nyt teen? Varmaan ajattelin, mitä minä nyt teen? Hän ottaa tuon Elian vaivan, joka oli pudonnut tämän päältä, löi veteen ja sanoi, missä on Elia? Jumala. Kun hän siis löi veteen, jakaantui se kummallekin puolelle. Ja Elisa kävi virrankin. Taas sitten Jordan ajatteli, että taasko tässä pitää hajaa. Kokeillaanko myös semmoista vesiseinän me tehdä tuohon pajakkaan, että kun tuossa siinä 48 000 litraa mennään kujettaa. Onko se minuutti tai sekunti vaan? Minuutti vaan. Ei mahtaisi kyllä pysähtyä. No joo. Ja niinpä on sitten, että profeetan oppilaat haluaa sitten, että lähettäväs ehtimään sitä. Ja eihän sitten Elisa lähde sinne matkaan, että menkää ehtimään, jos haluat. Vastustella aikaisemmin, mutta sitten Elisan elämässä rupeaa tapahtumaan ihmeitä. Hänellä on nyt se Elian vaippa. Joku semmoinen, minä katsoisin, että se on semmoinen uskon ote vai. Siinä vaipassa ei varmasti ollut paljon voimaa, mutta siinä oli, että hän tahtoi palvella Jumalaa. Oli huono, vettä huono, joka keskossa syntyi. Ja niinpä sitten Elisa sanoi, että tuokaa minulle uusi malja, pankaa siihen suolella. Ja he toivat hänelle. Ja hän menee sitten sen vesien lähteelle, heittää siihen suolet ja sanoo, näin sanoo Herra, ei Elisa. Minä olen parantanut tämän veden, eikä sitä enää tule kuolemaan, eikä keskenmenoa. Ja niinpä vesi tuli terveeksi, eli Elisa rupesi tekemään Jumalan tahdon mukaisia töitä. Häntä vietiin ihmeellisellä tavalla ihmeellisiin paikkoihin. Ja tämä kohta minua on monta kertaa pyssäyttänyt ja miettinyt sitten, että mitä tämä mahtoi tarkoittaa, mutta jotakin tämä tarkoittaa. Luetaan sitten seuraava tähti vielä ennen kuin sitten mennään hyppien eteenpäin. Sieltä Elia meni Beetteliin ja hänen käydessään tietä tuli pieniä poikasia kaupungista. Mitenkä pieniä? Mitä arvelet, jos Raamattu sanoo, että pieniä poikasia kaupungista?
Tässä on sama sana alkukielessä, mitä toinen Samuelin kirja puhuu Absalomista. Minkälainen mies oli Absalom? Minun poikani Absalom on Daavid sulista. Hän oli aikuinen mies. Hänellä oli hulukka oma kotitalo. Hänellä oli kaunis rouva. Hänellä oli tyttöriä ja poikia. Hän oli aikuinen mies. Ja Raamattu käyttää sanaa hänestä poikanen. Eli todennäköisesti nämä olivat nuoria aikuisia. Ja voisi äkkiä luulla, että Elisalla oli sitten samanlainen vähän vaiva niin kuin mullakin, että tukka ei pysynyt matkassa kuin liian lujasti. Me on muuten huomannut, että jollekin muullakin on sama vaiva. Ei ole tukka pysynyt matkassa liikaa. Valtio. Niin sieltä tulee näitä poikasia ja ne rupeivat pilikkaamaan häntä ja sanovat hänelle, tule ylös kaljupää, tule ylös kaljupää. Ja Elisa kääntyy ja näkee heidät ja kiroaa hän heidät, Herran nimeen. Silloin tulee metsästä kaksi karhua, raatelee 42 poikaa kuoria. Sisältähän ne karmeet kuoria. Nämä pienet pojat todennäköisimmin olivat aikuisia, nuoria aikuisia. Ja niinpä kävi, että todennäköisesti nämä eivät pilkanneet Elisaa. Tuskin näin oli, mutta varmaan he pilikkasivat Jumalaa, koska siihen paikkaan oli Baalin profeettoja. Baalin alttareita, missä palvottiin sitten vieraita jumalia. Koska Elia teki samoja juttuja, Baalin profeetat tuhoutu, ne varmasti sitten Elisaa pilikkasivat, että joho, niin Elia on poissa, se ei enää pysty kostamaan eikä tulta langentamaan. Niin todennäköisesti he pilikkasivat ja halveksivat Jumalan sanaa. He ilmasivat sen, että minkä arvoisena he pitivät Jumalan sanan sekä sen saattajan. Sanan halpaja pitäjille ei koskaan ole käynyt ainakaan vanhassa testamentissa hyvin. He pilkkasivat sanan saattajan kautta Jumalaa. Jumala, sulla on mui vähäpätöisiä rukkoja. Ei niistä ole mihinkään. Tule ylös kaljupää, niin kokeilla. Ei tarvinnut Jumalan miehen Elian viitta olalla kääntyä ja sanoa, että Herran Sebaotin nimessä tapahtui, tuli karhut ja sitten ikäviä asioita. No joo, mitäs sinulla on, kun Elisalla oli Elian vaippa, mitä sinulla on? Tässä alussa kuultiin kertomus siitä, kuinka pienellä pojalla oli 5 leipää ja 2 kallaa. Hän on sankari. Eikö totta? Mitä sinulla on? Kun minä katselen, eipä kyllä juuri mitään vaikka minulla. Tuntuuko siltä? Mitä tuoden minä voisin käydä herättää? Avattava viisi toinen kuningasten kirja luettaa siitä, miten vähäpätöisillä aineilla on Jumala voinut auttaa ihmistä ja auttaa eteenpäin. Ja miten vähän riittää heilläkin poikki käytettynä. Olisi mukava semmoinen sanavarasto hävittää, että ei minusta ole, niin kaikilta poikki. Toinen kuningasten kirja 4. luku. Mennään vielä siihen. Eräs nainen, profeetan oppilaan vaimo, huusi Elisalle sanoen, minun mieheni, sinun palvelijasi kuoli. Ja niinpä kävi, että siellä hän tuli nälkä. Ja Elisa sanoi hänelle, mitä minä voin tehdä sinun hyväksesi. Sano minulle, mitä sinulla on talossasi. Mitä sinulla on talossasi? Hän vastasi, palvelijattarillisi ei ole talossa muuta kuin öljyä sen verran, mitä tarvitsen, voidellakseni itseni. Silloin hän sanoi, mene lainaa itsellesi astioita kylästä, kaikilta naapureiltasi, tyhjiä astioita tarpeeksi paljon, nyt tuli se kuoppa ihme uudestaan. Mene sitten sisään, sulje ovi jälkeesi, poikiesi jälkeen, kaada kaikki niihin astioihin ja aina kun astia on täysin, nosta se syrjään. Tiedätkö, just tällä keinoin on käynyt mulle. Mulla ei ollut mitään muuta kuin ne. Minun piti mennä Herran eteen, että Herra, ei mulla ole mistä
jutella tai mistä tuoda esille sanaa, niin se pikkuinen öljy lääkkä, mikä oli, niin se tavallaan on tähän asti riittänyt. Mene talousi ja kahden astia täyteen. Ja niinpä tämä teki. No, sitten kuitenkin siellä on, jos jatkettaa, niin Elisa meni suunen, niin siellä oli arvossa pidetty vaimo, joka sitten vaati aterioimaan. Ja niin tämä vaimo sanoi miehelle, että hän on huomannut, että tämä Jumalan mies kulkee meidän kautta, niin tehdäänpä sille pieni yliskammio. Ja niinpä on, että sitten eräänä päivänä hän meni sinne yliskammiolle ja pannee maate. Ja hän sanoi sitten palvelijoille Kehasille, kutsu se sunemilainen vaimo. Ja hän kutsui tämän ja astui hän edensä. Niin hän sanoi palvelijalle, sano hänelle, katso, sinä olet nähnyt kaiken tämän vaivan meidän tähtemme. Voisinko minä tehdä jotakin sinun hyväksesi? Onko sinulla jotakin esitettävä kuningalle tai sotapäällikölle? Mutta hän vastasi, minähän asun heimoni keskellä. Niin hän kysyi, eikö siis voi tehdä mitään hänen hyväksensä? Kehasi vastasi, voi kyllä, hänellä ei ole poikaa ja hänen miehensä on vanha. Hän sanoi, kutsu hänet, niin tämä kutsui hänet ja astui ovelle. Ja Elisa sanoi hänelle, tähän aikaan tulevana vuonna sinulla on poika sylissäsi. Hän vastasi, ei herrani, sinä olet Jumalan mies, älä vetä palveli. Eli tällä ei ollut mitään muuta kuin avata koti, tarjota ruokaa. Ja Jumalan mies huomasi, että kaikki ei ole ok, että huokastamassa pääsi. Ja sitten saapi sanan, että tulevana vuonna sun poika. Ja miten kävi? Tulevana vuonna oli poika. Ja kuinka ollakaan se poika kuoli. Ja sitten siinä tuli uusi hätä, mutta se vietti sen yliskammariin. Ja Elisa meni siihen ja levittää kätensä ja itsensä sen ruumiin päälle ja se virkopäälle. No niin, mitäs sinulla on? Tuo minulle. Sano leskelle. Toinen avasi kotinsa kulkijalle. Sitten on Mooseksesta kyse. Muistatko, kun Mooses kohtasi erämaassa Jumalan? Mitä tapahtui? Jumala kysyy, mitä sinulla on kädessäsi? Tämä on paimen sauva. Paimen sauva. Heitäpä se maahan, se muuttui käärmeeksi. Otapas uudestaan kiinni siitä. Ja sitten Jumala sanoi, että mene ja vapauta Israel. Eikö tunnu siltä, että Jumala älyttömän pienillä ja kömpelöillä juttuilla luo meihin uskon ja luottamuksen, että hän voi olla kaikessa mukana? Mihin hän meitä kutsuu? Siis Mooses oli valmis heittämään keppinsä pois. Ja ottamaan se käärmeen takaisin. Taas tuli keppi. Ja kun hän meni sitten Herran Sebaotin nimen jälleen aina sillä sauvalla, milloin mihinkin, milloin meni niili punaiseksi ja milloin sinne tuli sammakoita ja milloin rokotiilia ja milloin kärpäset pörräsi ja milloin esikoiset kuoli ja monta muuta. No esikoiset kuoli sitten myöhemmin, mutta kuitenkin Mooses aina oli sillä se sauva matkassa. Jumala sanoi, että kysypä mitä on kädessäsi. Pelkkä puukeppi. Ei siinä ollut Jumalan virtaa oikein paljon, mutta se usko ja luottamus siihen, kun Jumala sitä menee ja vapauta, niin piti olla jotakin, mihin tarttuu. Tiedätkö muuten, mikä Uudessa testamentissa on apostolien kohdalla? He panivat molemmat kätensä sairasten päälle ja tulivat terveeksi. Ja heillä oli Jumalan sana, mistä julistaa. Ei ollut Pietarille ja Paavallillakaan oikein kummoisia vaikeuksia. Mitään omistamatta, mutta omistaa kaikki. Mooses, mitä sinulla on kädessäsi sauva? Me sanoisimme, että puinen sauvako vai kovin kummanen Jumalan meistä olette olleet. Pieni poika, 5 leipää, 2 kalaa. Ei nuo riitä, me sanottaisiin, eikö totta? Mutta Jumala aloittaa usein siitä, eikö totta, että ei riitä. Jumala usein toimii niiden jo annettujen siunosten avulla. Se pieni, mikä sinulla taikka minulla on. Ajattelepa, miltä tuntui, kun taivaan nyt sitten mulle sanoi, että minun pitää ruveta soittamaan kitaraa ja laulamaan. No, 8. luokan päästötodistuksen laulun 9 ysillä laulun kokkeessa, mutta sen jälkeen sitten pontikat ja viskit ja kaikki rommit raakana huuhdettiin kurkkoja 2-3 toppaa norppia päivässä.
ei kovin paljon varmaan ääni huudettu kädessä. Sitten minä rupesin laulamaan ja soittamaan kitaraa, niin ne torppasi minut, että sinä ainakaan tähän ryhmään pystyt tulemaan. Ja niinpä myös sitten laulettiin nuorien kanssa. Ja ei mulla ollut mitään muuta kuin semmoinen rämpyti taito soittaa. Ja mörisin sitten laulaa omalla mörrellä äänelläni. Ja varmaan vielä välillä epävirreistikin. Enhän minä ollut mitään muuta kuin Eltäkäjärven jäätä villipäivässä laulan omalla päässä. Niin se minulla oli, että minä uskalsin antaa itseni Jumalalle uhriksi. Onko sullakin sama tilanne? Tässä minä olen, Herra. Voit tehdä ihan mitä haluat. Mulla on tyhjät kädet, tyhjä sydän. Täytä sinä ja käytä niin kuin haluat. Uskotko, että suomalainen osaa vaan vähetellä sitä, mitä minulla on? Se on semmoinen vaan, eikä tuota, ei tuota, vaan. Kun kuningasten kirjassa siellä kerrottiin Elisasta, niin sitten siellä myöskin on tämmöinen ruokkimisihme. Siellä on aika iso joukko ihmisiä. Kuka muistaa, on ruokkiko Elisa ihmisiä, kuinka suuren joukko? Sinne tuli joku, jolla oli 20 leipää repussa ja vähän viljaa. Ja oli 100 syöjää. Jos 20 leipää oli tämän kokosta, niin kuin äsken katsottiin, suunnilleen. Niin miltä tuntuisi, sulla olisi 100 ihmistä ja 20 leipää, niin sanoisitko, että asetuttavasi nyt syömään ja jakaisit ruokaliimat ja ateerimet siihen. Ja sanoisit, että tässä mulla on nyt 20 leipää ja pikkusen viljaa. Mikä nyt repussa sopisi, vaikka paljonkin on, niin se ei vielä riittäisi. Ruvettapa nyt syömään, niin sinä minä ainakin kahtoisin, että minä haluan kaksi leipää, kun rukolainen lääke. Seuraava ottaisi kaksi. Eihän meistä riitä kuin muutama. Mutta kun Elisa antoi komennon Jumalan tahtomalla tavalla, niin Jumala tahtoi näyttää, se pieni, mikä sulla ja mulla on, se riittää Jumalalle. Pieni poika oli kerran, kun kolehtia kerättiin, niin sanonut, että kun hänellä ei ole mitään ja sillä on ollut semmoinen joku laakempi astia, niin sitten se oli se kolehti kerätty ja viety sinne etuossa, niin tuo pieni poika oli mennyt istumaan siihen kolehtihaapiin tai siihen astiaan. Miten sinä nyt tuollakin? No kun mulla ei ole mitään muuta, mitä Jumalalle antaa. Minä annan itseni. Niin eikö silloin ole se pieni jo annettu, ei niin kovin isoja olla, jos me annetaan oma itsemme, sydämemme, kätemme, se mitä meillä on, Jumala käyttää. Eräs mies kertoo, pastori, tämmöistä, että kun hänen seurakunnassa ei ollut oikein herätystä. Ja sitten siellä oli vierailevia puhujia kävi. Niin hän oli sitten pitänyt puheen. Semmoisen, että kaikki mikä meillä on, ei ole meidän, mutta ne on vain meillä lainassa ja Jumalan käytössä. Kukas nyt haluaisi majoittaa tämän vierailevan puhujan? Jokainen ajattelee, että joo, tämä on mun koti, tänne ei kyllä tule. Ei, mutta se onkin muuten Jumalan talo, missä sinä asut. Niin kuinka ollakaan? Pikkuhiljaa ne oli ne ihmiset omaksunut, että hei, tämä on Jumalalta lainassa. Ne kaikki halusi. Ja hän kirjoittaa sitten näin, että koskaan ei ollut puutetta. He ymmärsivät sen, että kun Elisalle avasi oven, koskaan ei ollut puutetta. Äiti muistaa, kun meillä kävi silloin, kerro vielä tämä, kun on monia, jotka ei ole kuullut. Tultiin saunasta joulun alla. Minäkin muistan, kun kävelin sieltä avojalon sen väin ja jäljet jäi siihen saunapolulle. Ja niinpä mä tulin sisälle siihen ja toiselta puolella ovikello soipi ja siellä seisoo ryysyläinen siellä ovella. Joku kulukuri. Ja hän pyytää sitten, että olisiko pikkusen syötävätä ja juotavätä. Ja
Niinpä siinä aletaan sitten touhuta hänelle syötämään ja juotamaan ja ei hän halua pöydässä, kun sitten äiti esitteli termospulloa. Minä vielä muistan, että semmoinen suunnilleen kukkien välinen termospullo oli. Aika huono korkkinimi vielä ja laittaa kahvit siihen ja leivät sitten vähän niin kuin se 5 leipää ja 2 kallaa tyyliin kassiin. Ja niin tuo vieras lähtee sitten sitä meidän kotiin. Että nyt hän sai leipää. Aamulla kun mennään pihalle, etupihan puolella ei hiiri hyppäämään minkäännäköistä jälkeen. Mutta kun me mennään takapihan puolelle katsomaan, sieltä näkyy jotos, mistä me oli saunasta tultu. Sitä ennen kuin se mies kävi toiselta puolelle. Mutta sen minä muistan, että ei leipää meidän talosta koskaan puuttu. Semmoinen ihme siunaus siitä tuli. Sen jälkeen minä muistan sen, että aina oli kaikessa kaikkea riittävästi. Ei ylemmäärin, mutta riittävästi. Ja minä tulin sitten pienessä päässäni ajatelleeksi, hän oli Jumalan lähettämä koetusenkeli. Miten me reagoimme siihen, että me annamme se tähän, mitä meillä on. Sehän kuulemma näyttää, että köyhä ottaa vähän, että rikas ei paljustaakaan, mutta eipä meissä onneksi rikkana olekaan. Taiva Isä, kiitämme tästä ajatuksesta, että me voimme antaa itsemme sen pienin, mitä meillä on, sinun käyttöösi. Ja Herra, vaikuta niin, että se semmoinen turhanpäiväinen ajattelu ja pienuuden ajattelu meistä jäisi pois, koska Jumala, sinä olet suuri, sinä olet valtavan suuri, rikas antaja ja sinä voit tehdä ihmeitä ilman määrää sen pienen kautta, mitä meillä on. Kiitos, että lasket siunauksesi meidän elämämme ylle ja kosketat meitä Pyhän Henkesi voiman kautta tässä hetkessä. Ne, jotka janoavat Pyhän Hengen täyteyttä, niin Herra, anna heille entistä enemmän janoja. Vaikuta niin, että seurakunnassa tapahtuisi ihme, että sinä laskisit ja koskisit Pyhän Henkesi voimalla. Antaisit Hengen vuodatukset niiden elämän ylle, jotka sitä kaipaavat. Herra, kosketa myös niitä, jotka tänään sairastavat niin, että he voisivat kokea terveyden. Näin siellä se valtavan suuret verenpaine, arvot, Herra, kosketa niitä, että ne tasoittuu ja stressi, mikä niistä on tullut, niin sekin laukeaa Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Isä, että sinun sanasi vakuuttaa. Minä olen Herra, sinun parantajasi, sinun henkilökohtainen parantajasi. Me tiedämme sen ja me uskomme siihen, että Jeesus, sinulla on kaikki valta taivassa ja maan päällä. Ja siksi me tuun pienen pojan tauon uskallamme istua kolehtikopalle, että minä annan itseni, kun minulle ei muuta ole. Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, mitä sinun lähettämä Pyhä Henkesi tekee tässä iltahetkessä. Vielä semmoinen pieni puheenparsi tai rukkous tähän ja sitten aloittaa loppulaulu ja kalattaa kahville. En malta olla jälleenkin tulematta, kun tuossa aloitettiin tätä kokousta ja tuolla Ainon kanssa laitettiin kahvia ynnä muuta ja meillä on tulossa vierailijoita tässäkin kuussa ja tuota, meillä on ollut mulla siinä yksi, jossa aina sitten näitä vieraita ja mä rupesin miettimään, että no on tämä kyllä vähän tuota huonoa, että kun tähän pieneen kotiin, kun minä siinä tässä asun ja siinä samaan sänkyynkin pitää ne vieraat raukat laittaa nukkumaan, missä minä aina nukun. Ja ei tämä oikein enää ole niin hyvä kuin se on ennen ollut. Ja minä tiedän, jotenkin nolottaa, niin kuin, tuli semmoinen tunne, että nolottaa ihan niin kuin siihen pieneen yksiöön heidät yksin jättää sitten asumaan ja olemaan. Ja tuota, ei tämä enää ole niin siistikkä, eikä tämä mitään ole. Ja Ainolle siinä sydäntäni puli, niin nyt täältä pöntöstä tullut sitten, jotta no ei se ole. Siis Jumala näkee kaikki meidän ajatukset, meidän voi että minusta, ja minä haluan, minä parhaan ensimmäisen, tämä vierailija omaan kotiin tässä ja nyt ensimmäisenä. Haluan, että käyttää sitä eteenkin päin, sitä kotia, pientä kotia tähän mikä on ollut aikaisemmin. Ja tuota, siispähän mullakin tulee vähän siivottua, jos ei ennen sitten siinä vaiheessa laittaa kuntoon.
Ja ihana oli kyllä taas kuulla kaikkia teitä ja puhujia ja näitä asioita. Vähän niin kuin samaa, kun Markkuhan puhui viime, eikä kun mä kuuntelin Markun ja meidän live-lähetyksen 21 vuodelta. Ja hän siellä puhui hedelmistä, hedelmän kantamisesta. Sitten tässä kun luin Raamattua, niin siellä tuli myöskin, että siellä taivaassa on sitten tämä elämän puu. Ja Jumalahan sanoi silloin, että siitä ei saa syödä aikoinaan, mutta sitten se on siellä syötävänä, ja sen lehdet ovat kansanterveydeksi. Ja minä sitä niin kuin ajattelin Jumalan eessä, että jos mulla ei niitä hengen hedelmiä, hyvyys, laupeus, uskollisuus, kärsivällisyys, näitä niin hirveästi ole, niin mitä mulla muuta olisi? Onhan ne lehdetkin tärkeitä, ja ajattelin Jeesukselle sanoa, että no, olisiko ne nämä minun kädet, vaikka ne lehdet, jos minä olen puu, että pellattaa meitä puihin, eikö vaan? Niin jotenkin tuli sitten siinä, että vois nämä lehdet olla, nämä meidän, tämä ruumis olla semmoinen, joka, kun me todella, niin kuin Markku tuossa sanoi, että kun pannaan kädet sairaan päälle, niin tulee terveys. Niin jotenkin tämmöisiä ajatus, en oikein nyt äkkiä tässä osaa niitä tarkkaan selittää, mutta kuitenkin, onko meillä semmoinen kuin oksanapuulla ollut, kasvamme näin? Niin, jos laulettaisiin tässä vielä yhdessä se sitten että joo, en minä tiedä tämän, minä halusin tulla sanomaan, että kuinka Jumala puhuu tänäkin iltana meille. Ja vielä näin, että kun meillä on kaikkea tätä hyvää, niin tänä aamuna luin, niin varo, ettet unhota Herraa, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Silloin kun sinä olet syönyt ja olet ravittu. Tämä on 5 Mooses 6, 12 ja 11 ja 12. Eli ihan aina kun kotona syön, niin tulee kiitos siitä, että saa syödä ja ruoka on riittänyt. Mä olen elänyt semmoisen vuoden tässä todellakin, että olen nähnyt, että ei mitään ole puuttunut, vaikka on tiukkaa ollut, mutta aina ihmeesti Jumala on siihen tullut ja antanut avun. Ja on näitä nyt asioita, jotka jo edessä onneksi Jumala puhui etukäteen, niin minun täytyy toimia ihan toisella tavalla kuin minun oma liha on aikonut tehdä tai väsynyt tai ajatellut, että onko ne nyt mitään, en minä voi. Kiitos Jeesus rakas siitä, että sinä puhut, sinä ohjaat meitä Pyhän Hengen ja sanan kautta. Niin, että me osaamme tiedämme, miten meidän tulee toimia sinun sanasi ja profeettoisi ja opettajiesi sana tulee silloin aina meille ohjeet nuoraksi. Herra, tässä me todella olemme sinun kasvojesi edessä, Jeesus. Rakas, kiitos siitä, että sinä viet meitä eteenpäin. Anna kaikille meille pyhä henkesi ja öljysi voitelusi oikein sinne elämään niin, että voimme olla sinun askelissa. Ihan yksinkertaisesti, vain mennä päivä päivältä, hetki hetkeltä ja pyytää, että sinä veisit ja myöskin jos osoitat jotakin, niin Herra anna meille voima niin, että teemme sen, olemme kuuliaiset. Anna meille tätä viisautta. Puhu niin kuin sinä puhuit muinoin. Sinä olet puhunut Markulle ja sinä olet puhunut meille kaikille varmaan tavalla ja toisella. Herra, me tahdomme kuulla sinun äänesi ja sinun ohjauksesi elämässämme. Ja kiitos tästä illasta, Isä, todella Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Saamme ottaa kaiken tämän vastaan omalle kohdalle ja heittää sen oman pienuutemme. Ja tässä me olemme, tule ja käytä. Herra, meillä on se varmasti jokaisella se kaipas, että
miten me voisimme palvella sinua niin kuin muinoin. Herra, tee ihmeitä ilman määrää ja enemmän kauttamme. Me tahdomme antautua sinulle. Kiitos siitä, että sinä et katso meitä tyhjäksi, vaan juuri tyhjät astiat sinä täytät ja heikoissa sinä olet väkevä, sinun sanasi. Sana sinä sanoo näin, niin me tahdomme uskoa tämän, Jeesus rakas, että sinä olet meistä suuri, sinä olet meidän kanssamme suuri ja tulet tekemään ihmeitä. Edelleen sinä teet ihmeitä, parannat sairaita, autat ihmisiä uskoon, annat uskoa ja rohkeutta elää sitä elämää. Ja todella vaikka vaikeuksien keskellä sinä olet meidän kanssamme, se on aivan ihanaa. Se on niin ihmeellistä, Jumala. Mehän kuolisimme, ellei sinä olisi meidän kanssamme. Tämäkin osoittaa, että sinä olet joka hetki meidän kanssamme. Kiitos, että viet taivasta kohti ja pian saamme olla sinun luonasi siellä. Ja kaikki nämä meidän vaivat ja murheet ja pienuuden tunteet ja vajavaisuudet jäävät tahakse. Ja me muutumme sinun kuvan kaltaiseksi. Kiitos siitä, että saamme katsella sinua, Jeesus. Mitä sinä teit ja ohjaa sanasi kautta meitä tekemään samoin. Sinä tahdot tehdä niitä samoja tekoja. Kiitos siitä, että annat viisauden ja voiman ja voitelun ja rohkeuden astua uskon askelissa. Kiitos tästä illasta. Aamen. Elikkä jo viinipuu saton sattoo. Niin. Eli sinä se sieltä menee. Joo. Kasvamme, nostamme valoa päin.
Tämmönen ilta ja pallaillaan sitten lauantaina. Kauppiset tulee tuolta Kajaanista ja heillä kuulemma on mukana jotakin ystäviä siinä. Se on aina jännä kahto, että ketä ystäviä. Tullaanpas sitten kuulla.